Go! Remy, you have a chance. Okay. Hullun suomalainen. Joo, onko tää jotain YouTube hardcore kamaa? Saiko se rahat siitä, kun se... Omat rahat, piilottiko se ensin sinne ja sitten etkinen? En ole tämmöistä kaljanjuontia nähnyt. On se varmaan kaljanjuontia tänään. Ei, kyllä mä oota pois. Kun sä on tuolla häkkisälle. Voit käydä pesemässä vähän naamaa. Remy! Joo. Remy wants to take a video. Katohan tänne päin. Vilkuta vähän, vilkuta vähän. Tuo on aika hyvä sauna, missä YouTube. 20 euros. How much time? I think it's new Guinness record. Rami. No se ei mauta. Itse sauna.